Nyt ollaan täällä Ruuhijärvellä. Missä se nyt on se kyltti tuolla? Täällä on tällainen mopeditapahtuma. Täällä on paljon mopoja. Ai, täällä on auliskii liikenteessä. Tää on kyllä nostalgista meininkiä tämäkin. Nyt nää jo lähtee täällä. Me tultiin katsomaan tänne vähän mopoja, niin nää lähtee ajelee. Tää ei ole niin iso tapahtuma kuin se Vesijärvi Classic, mutta on täälläkin tätä yhteisöllisyyttä ja vanhoja mopedeja aika paljon. Moottoripärinää ja pauketta. Siitä se karavaani taas lähtee menemään. Poikettiin katsomaan tätä touhua tänne. Aha. Siinä lähti näköjään aulis. Kyllä nää hienoja pelejä jo, nää vanhat vehkeet. Mallasjuoman vanhat korit siellä ja kaikki hienoudet löytyy. Tultiin tällaisella vähän katsomaan tänne tätä menoa. Me lähdetään koskaan sajelee katsomaan, miltä tää näyttää tää homma täällä. Kyllä. Se on kans hieno peli. Mutta lähdetään letkan perään ajeleen. Nää kuulemma lähtee Nastolan ABClle tästä ajelemaan. Otetaan vähän videoa tosta autosta kohta matkalta. Nyt katsotaan, että mitä tiellä tapahtuu. Lähteekö tämä? Näähän lähtee nyt menemään. Nää lähtee ajelemaan. Täällä on ollut makkaratarjoilut ja kaikki. Tää, mä en tiedä, Ruuhijärven tai nuorisoseurantalo vai mikä seurantalo, mikä tää nyt on. Täällä nää ajelee. Vanhoja hienoja mopoja.
morjens, pääsitte tänne asti. Joo, ei oo mitään tässä. Hyvin. Miten kiviä pääsee? Ei ongelma. Toistaiseksi. Ja minnes nyt Lahteenko? Lahteen. Lahteen sisältä. Kestin tehtaat. Mitä on tehnyt Kestin tehtaat? Kaljaako? Kermaa. Kermaa? Millä vuodella? 60 jotain? Mikähän? Mulla on se joku laatikko. 50? 65. Joo. Mulla on se 70 vuodelta. Eikö toi Kesti ole sama, mikä oli pitkän aikaa? Se vientikerma. Ja... Niin joo. Mulla on se Kesti. Poliisilaitoksen mäessä oli siinä. Mites tippali töissä? Niin. Uudemman. Sellaisia pelejä on nyt täällä Nastolla naapeeseen. Kuplista videot. Pensa kiehuu. Soliferissä. No koskepa siihen kaasuttimeen. En mä viitti kosketella. Juu, kyllä se aika lämmin on. Jotta pitääpä kuulua. No kato, toi on se vakio. Pitäis tehdä siihen taas jossain vaiheessa. Mä